Nyt sun täytyy tehdä reitin valinta. Paljonko sä sanoit, että sulla on Falklandin saariin jotakuinkin matkaa? 10 mailia, ei edes sitä jotain. Ehkä 8 mailia, että se on näköetäisyydellä 1,5 tunnin kuluttua. Ja sä olet ilmeisesti kuitenkin menossa myötä sen halseilla, niin että kysyisinkin tähän, onko Humboldtin merivirta päässyt vielä vaikuttamaan sinuun ja sinun matkan tekoosi? En vielä se vaikuta, että sinne pitää mennä. Se alkaa vaikuttaa taas pari päivän kuluttua, että sitten pitää tehdä päätös, että sinne mennään niin, että Falklandin saarien virta on nyt vaikuttanut, ja, mutta sitten se vaikuttaa sitten vähän myöhemmin, kuuntelet. Selvä. Nyt koska kuuluvuutemme on ilmeisen heikko, olisi meidän mielenkiintoista tietää, minkä valinnan päätät tehdä. Menetkö siitä sitä risureittiä saarien välistä vai menetkö avomeren puolelta? Ai koska? Nyt kun ohitat Falklandin saaret. Jotta tietäisin, niin mä sanoisin, että mä yritän tutkassa katsoa, että jos se saaret, jos mä tiedän ihan tarkkaan, mikäkin saari on mikä, niin silloin mä menen välissä, mutta jos mulla on pienikin epäilys, että mä en tiedä, että onko toi saari toi, niin silloin mä teen käännöksen, mutta kyllä mulla himasta ajaa niistä välistä, koska mä hämin miten 3-4 tuntia, jos mä teen käännöksen, ja onneksi tulee just paralla valossa, että mitä mä oon tässä odotellut ja tuulen kääntymissä? Tuule on kääntynyt, niin nyt pitää tehdä toinen valinta, mutta sanotaanko näin, että mä en tiedä vielä. Hyvä on. Ennen kuin teet mitään manövereita tai jiippauksia siellä, niin kerro, mitä purjeita sinulla on ylhäällä. Mulla on tällä hetkellä vasta tuuli tulee suoraan. Niin suunnasti mun pitäisi mennä, että mulla on tommonen tuulen nopeus on 33 eli 15 metriä sekunnissa ja mulla on iso purje reivattuna eli vedettynä alas niin, että se on puolilla ylhäällä ja etupurje on 1/4 maksimin koostaan ja niillä mä kuljen tommosta 8 tulvoa tällä hetkellä. Ja kuinka paljon olet ollut ruorissa itse, etkä käyttänyt autopilottia? Mä oon 14 tuntia vuorokaudessa keskimäärin ruorissa ja 8 tuntia menee ruokailuun, navigointiin ja nukkumiseen. Mä en pysty käyttämään autopilottia koko ajan, koska se vie niin paljon sähköä. Nyt kun on vastatuuli, mä oon pystynyt käyttämään tuuliperäisintä, mutta muuten mä en käytä tuuliperäisintä. Koska se ajaa niin epätasaisesti. Eli mä olin viime viikolla, niin koko viikon aikana mä olin 14 tuntia keskimäärin ruorissa. Kuitenkin vaikutat hyvin pirteältä ilmeisesti siitä syystä, että fööri keula näyttää kotia kohti. Mä oon pirteempi kuin koskaan aikaisemmin, kun mä oon päässyt Capornin ohi, niin ilo on ylimmillään ja ei maailmassa ole mitään, mikä pystyis mun tasistaa nyt tällä hetkellä, että nyt mennään vaan Rioon niin kovaa kuin päästään ja mä yritän purjehtia täysillä koko ajan ja ei ole mitään murheita, kaikki asiat on erittäin hyvin. Me pidämme sinulle täältä kovasti peukkua pystyssä, Harry, ja toivomme, että kaikki menee hienosti ja löydät oikean reitin, kumman tahansa valitset. Joo, tässä tulee kyllä tutkia taivaan, koska tuolla on tuulettomuutta edessä. Kaikki noin tärkiveneet meidän luokassa on tuulettomassa alueessa nyt, että mä oon ottanut niitä kiinni ja sitten vetänyt rakoa vähän noihin seuraaviin, ja teki asiat on hyvin.